Niin onko siellä aine vai pate vai pateks voi kutsua. Niin onko se, mikä sun tappoekka on? Mua 18. No se on vaan hyvin. Joo. Joo, 18. Solo squadi, solo. Ihan normi squadi. Normi squadi, okei. Oho. Ihan hyvin osu päähän kyllä tässä. Niin osu joo. Vittu. Joo, ja ne on se nukkuu. Sitähän mikä toi kasana sun Instagramia? Mä voin sanoa tolle. Jos nyt äijät haluu, niin mä voin sanoa tolle agentille, että käy seuraamassa. Kasone. Juhu. Joo, ja sitten mun on Atso Jaakko kirjoitettuna yhteen. Ei no niin, saa kyllä. Ei vittu. Tulee semmonen häpeäminen. Vittu kun ollaan pääsee ja sit se on. Onks se, no, onks se samalla lailla kirjoitettu ku toi sun YouTube-kanava? Just sille. Siis. Joo. Ne on niin, selvä keissi. Ja mun on ihan Atso Jaakko kirjoitettuna yhteen niinku mun toinen nimi siihen perään. No. Sieltä pitäis löytyy semmonen, kuin Atso Laurila sitten. Sillä onko Atso, kuka sun olisi, joka laittaa susta YouTubeen niitä klippejä? Se on tunari. Perhana soiko. Pistää varmaan tästäkin klipin. No pakko. Tänni jo etukäteen tästä tilaisuudesta. Kiitoksia itselläni. Minäkin kanssa. Hei, niin kuinka poikka on sulla? No mulla on siis, mä oon kahdella käyttäjällä pelannut, niin on mua yhteensä joku vajaa 900 varmaan. Hää? Onks sulla niin paljon poikkaa? Mä oon pelannut aika paljon. Siis mä, nyt toinen tuli, mä eikö siis, 900 onhan jäätävästi, mutta siis niinku, et sun aikataululla 900, niin no ei siis sehän, mulla on kaikki päivällä aikaa tässä. Mä pelaan kuin 8 tuntia päivässä. Niin milloin sun siis niinku loppukausi ja milloin sun alkaa kausi? No, äijä istis. Mulla alkaa nyt niinku... lokakuussa ja nyt loppu... toukokuussa. Oi Sam! Oho! Nyt lähti vähän...